Lassonen papiinit, Dynastepa Pyssykylästä, Dima Paltamosta. Ja meillä on dänkkiä, dränkkiä, vuokra, autoja, kaupunkilaiskanoja ja maalaisnautoja. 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 Tänne tullu jäähäks se minnekään on kiire. Räppi on laid back ja siinä on bileä viive. Sehän ei jää siihen, tää jatkuu loppuun asti. Katsotaan miten tää show päättyy ehdottomasti. Pusket vaan omana itteenä, terveenä ja kippeenä. Jos en ne dikkaa, niin entä sittenhän? Ketä kiinnostaa, ei yhtään ketään. Välität muitten mielipiteistä ja mennään mettään. Vaali on yks saakeli, aito Westsideri. Jolle kiinnostaa persenuolijat ja Dick Riderit. Takin kääntämistä haukun heti keulaa. Niinkö kesken matsi vaihtaa suosikki seuraa. Tänään otetaan linkkiä, vanhan kuoman pöllö. Lauantai-ilta kello 5, eikö auki töllö? Missä on the cop, siellä on Anfield Road. Ja puulin miehet